Kiitoksia ja tosiaan tervetuloa täältä Tuusulan kotistudioltakin niin tähän jäseniltaan. Mehän tosiaan nyt siirrettiin uuteen systeemiin, eli tämä on niin kuin tietyllä tavalla pitkäaikainen järjestely, tämä joka kuukauden ensimmäisen keskiviikon verkkojäseniltä ja kolmannen keskiviikon auditorion jäseniltä. Ja mä sitten otin tämän niin kuin ensimmäisen vuoron tästä uudesta systeemistä. Tämä tausta, minkä takia tämä esitys nyt tuli tehtyä tähän ja varattua tämä jäseniltä tätä tarkoitusta varten, niin sillä on pikkusen raadollinen historia. Nimittäin jossakin vaiheessa hyvissä ajoin rupesin tekemään tuota Pariisin ilmailumuseon esittelyä ja kas kummaa, meninkin aivan väärään kuvahakemistoon ja rupesin käsittelemään Brysselin sotamuseon valokuvia. Ennen kuin mä äkkäsin virheen, niin mä olin jo kymmeniä kuvia käsitellyt tätä esitystä varten. Sitten rupesin tekemään niitä oikeata esitystä. Nyt sitten en tiedä mikä katkos aivoissa se oli, mutta näin siinä sitten kävi. Ja nyt sitten kun avattiin näitä jäseniltoja syksyä varten, niin mä sitten ajattelin, että no kun niitä on nyt tehty tätä esitystä pätkän verran, niin tehdään tuo nyt loppuun saakka. Tosiaan kaksikielisestä museosta, kaksikielisestä maasta, Brysselin sotamuseosta me suomalaiset puhutaan. Ja tämä esitys perustuu kahteen käyntiin tuolla Brysselin sotamuseossa, eli Sanikolen reissulla 8. syyskuuta 2017. Meillä oli tilaisuus yli 4 tuntia seikkailla tuolla museossa. Ja sitten Normandian matkalla viime kesänä, tai siis anteeksi, toissa kesänä, 4. kuuta 2019, niin oli semmoinen vajaat 2,5 tuntia valokuvien aikaleimojen perusteella, niin aikaa siellä vaellella. Etukäteen, kun mä näin Sanikolen reissulla tämän Brysselin sotamuseon, niin tietysti kiinnosti jonkin verran, mutta pikkusen epäilytti tämä museo. Mutta sitten kun tutustuin siihen konekokoelmaan, silloin 130 lentokonetta kai nykyään, niin, ja sitten kun tuli käytyä siellä, niin tällaiselle ensimmäisen ja toisen maailmansodan koneista ja niiden välisen ajan sotilaskoneista kiinnostuneille tämä on ihan ehdoton vierailukohde, tämä Brysselin sotamuseo ja muutenkin, jos matkaa suuntautuu jostain syystä jonain päivänä vielä Brysseliin, jos nämä ulkomaanmatkailu vielä saadaan tässä maassa pyörimään tai tässä Euroopassa. Tuosta sotamuseosta sen verran, että se sijaitsee Brysselin keskustassa tuommoisen 30 hehtaarin puistossa, jonka nimeä en osaa edes lausua. Mutta se nimi kuitenkin viittaa Belgian itsenäisyyden 50-vuotisjuhlaan, jota on vietetty vuonna 1880. Se rakennus on valmistunut sitä pippaloa varten silloin 1880. Se on tuommoinen U-muotoinen. Siinä on triumfikaari keskellä ja 2 siipeä. Ja pohjoisessa siivessä on sijainnut tämä Brysselin sotamuseo ihan alusta alkaen. Panssarivaunut saatiin museoon vuonna 1980 ja merivoimien kalustoa sitten vuonna 1996. Ja noi ilma-alukset on sijoitettu tällaisen vuoden 1897 Brysselin kansainvälisiä messuja varten rakennettuun halliin, joka mun ymmärryksen mukaan on väliaikainen rakennus. Eli se on siellä väliaikaisena rakennuksena nyt ollut 123 vuotta. Mutta onhan Pariisissakin Eiffel-torni, joka on tuolta ajalta. Ja myöskin väliaikainen rakennus.
Brysselin sotamuseon kokoelmat säilyvät hyvin toisen maailmansodan aikana, eli sitä ei tuhottu. Mutta toi lentokonekokoelma oli 60-luvulle asti aika pieni, kuulemma 15 konetta näytteille ja 30 varastossa. Mutta sitten kävi sillä lailla, että kaksi sairaalassa pilottia, niillä on nimetkin, Mike Terlingen ja Ian Booten, niin niillä oli sairaalassa, ne oli siis lentoonnettomuuksissa loukkaantuneita ja niillä oli sairaalassa aikaa keskustella asioista ja puhe sitten tuli myöskin tästä sotamuseon ilmailuosastosta ja niin sitten Belgian ilmavoimat saatiin mukaan muistaakseni vuonna 1972 ja sen mukaan sitten ne ilma-aluksetkin pääsi tuohon nykypaikkaan ja alkoi sitten tuo kokoelma kehittyä. Tässä nyt oli vielä yli 100, mutta mä taisin tänään käydä vielä tuolla verkkosivuilla ja siellä kerrottiin seasta 30 koneesta. Tuo halli on aika mittava, 170 metriä pitkä, 70 metriä leveä ja korkeuttakin hulppeimmillaan 40 metriä. Että se on kyllä aika ilmava halli ilma-aluksille. Ja tuossa se paikka on hyvin Brysselin keskustassa, että sinne on julkisilla helppo päästä. Tosin näillä ilmailumuseoyhdistyksen reissuilla ollaan menty bussilla viereen, että se on helpottanut asioita. Tuossa se on miltä se näyttää siihen rakennuksen niin kuin uun osalla aukiolla. Ja siinähän nuo Normandian reissun bussitkin on eli Tyylilän bussi ja sitten vihertävä paikallisen linja-autoyhtiön bussi, joka meillä oli toisena. Ja tämä oli Wikimedia Commonsista elokuva sieltä rakennuksen toisesta päästä, jossa en ole oikeastaan niin kuin muuten tullut käyneeksi. Komea rakennus. Mutta jos lähdetään kierrokselle tähän museoon. Vaihtuuko kuvat, mulle ei vaihdu? No sun pitää varmaan puutata sitten koneen, että tämä ei tältä päästä pysty mitään tekemään. Jos muille vaihtuu, niin huomattu kartta. Okei. Karttaa näyttää täälläkin. Sama täällä. Raitsika juuttunut karttaan kiinni. Pitäisi näkyä toi museon fasade. Ei näe. Okei. Nyt näkyy. Äsken ilmestyy. Näkyykö nyt? Nyt näkyy linja-autot. Joo, hyvä. Jees. Ja tosiaan toisesta päässä se rakennus näyttää sitten tämän näköiseltä. Eli kuva on Wikimedia Commonsista. Telineistä päätellen tuota sisäänkäyntiä ei käytetä. Tosiaan tuossa museossa voi tehdä tämän kierroksen monellakin tapaa ja huomasin, että kahtena eri kertana olen kiertänyt sen museon aivan eri tavalla. Ja pikkusen se tuotti haittaa tämän kierroksen, kuvallisen kierroksen suunnittelussa, koska yritin käyttää parhaita kuvia. Enimmäkseen näitä taitaa olla vuoden 2019 kuvia. Sitä, mistä tuonne lentokonehalliin joka tapauksessa Respan suunnasta tullaan, niin siinä vieressä on tällainen rumilus. Ja tosiaan perimätiedon mukaan helikopterit pysyvät ilmassa, koska ne on niin rumia, että maa hylkii niitä. Ja tämä Milmi 24D on todella ruma kopteri.
Se on vuodelta 83 ja on sitten palvellut kahta Saksaa poistoonsa saakka. Kaikkiahan näitä on yli 2500 kappaletta tehty ja niitä alkaa pikkuhiljaa olla jo ilmailumuseoissa. Taisi olla kuitenkin ensimmäinen kerta, kun meikäläinen näki tämän hirvityksen. Siinä Milmi 24D vieressä on sitten toinen venäläisperäinen kone. Siinä on MiG-23BN. Ja se on Neuvostoliiton väreihin maalattu, mutta se on kuitenkin Egyptin ilmavoimien entinen kone. Konetyyppi teki ensilentonsa vuonna 1967 ja pääsi aktiivipalvelukseen 6 vuotta myöhemmin. Tämä BN-versio on hävittäjän pommittajaversio, jota tehtiin 600 kappaletta, lähinnä vietiin muun muassa Egyptin ilmavoimille. Ja vesivehmaallakin piti olla Phil Lawtonin JAK-11, joka on tämmöinen JAK-3 hävittäjän koulukoneversio, huomattavasti pienemmällä moottorilla varustettu. Ja vesivehmaallakin tosiaan tämä piti olla, mutta siihen sattui moottorihuolto sillä tavalla kohdalle, että se ei päässytkään. Tämä Belgian, tai siis Brysselin sotamuseon kone on Tsekkoslovakia entinen ja Tsekkoslovakiahan valmisti näitä koneita Letin tehtaalla niin 707 kappaletta ja näitähän maailmalla on suhteellisen paljon vielä lentävinä. Sitten sen vieressä löytyy Bristolin sykamoore. Vähän harvinaisempi lintu meikäläisen näkökulmassa. Ja itse asiassa, eli tämä on ensimmäisen polven koptereita kuitenkin, ensilento 47. Ja ilmeisesti täällä ilmailumuseossa sen tähden, että Belgia on käyttänyt näitä Kongossa muutamia, mutta siitä huolimatta tämä, niin kuin tuosta ovesta voi lukeakin, niin on kuninkaallisten ilmavoimien entinen. Ja suhteellisen harvinainen näky tämä on missään, että tehtiin 180 kappaletta. Ja sitten mennään eteenpäin, siinä samassa rivissä seuraavana on taas yksi ruma helikopteri. Westland tuosta tulee mieleen, mutta se on kuitenkin Sikorski, jota Westland sitten teki lisenssillä Isossa-Britanniassa. Tämä on tosiaan Belgian ilmavoimien kalustoa ja näitäkin on tehty hulppeat 1700 kappaletta. Ensimmäisen polven helikoptereita. Ja eipä tämä rumuudessa niin kuin kauheasti noille edelliselle häviä. Tämä on Westlandin Sea King, jota käytettiin sukellusveneiden etsintään ja tiedusteluun ja sen semmoiseen toimintaan. 69 vuonna lentänyt ensilentonsa, eli parikymmentä vuotta myöhemmin kuin tuo vieressä oleva laite. Näitä oli 5 kappaletta tuli Belgialle vuonna 1976. Sillä tavalla on varmasti ansainnut paikkaansa tässä ilmailumuseossa. No siitä kun kääntyy sitten vähän niin kuin taaksepäin rivin jälkeen, niin sieltä löytyy Phantomin tiedusteluversio, eli Yhdysvaltain ilmavoimien kone. En tiedä, onko tällä mitään Belgia-historiaa tällä koneella, mutta siellä se nyt kuitenkin on. Mut sitten alkaa tulla suihkukoneita, joilla on Belgian historiaa ihan ilmiselvästi. Tässä on Republic F86F. Näillähän F86-versioilla oli eri nimiä tehtävästä ja konfiguraatiosta riippuen. Ja tämä tosiaan on tämän
Thunderstreak, joita Belgian ilmavoimille tuli vuonna 1955 ja tulikin peräti vajaat 200 kappaletta. Ja siinä melkein sen yläpuolella on sitten RF84F, Thunderflash, niitä oli 34 ja niitä tuli samaan aikaan kuin noita Thunderstreakkejä. Siinä seuraavana on sitten vähän kummallisen näköinen Gloster Meteor. Kysymys on yöhävittäjäversiosta NF-11, joita Belgian ilmavoimille hankittiin pian sodan jälkeen, ja ne ilmeisesti tuli kuninkaallisista ilmavoimilta, koska uusina noita koneita ei näytä olevan myydyn Belgialle. Mutta Belgialla niitä tosiaan oli 2 tusinaa yöhävittäjinä. Seuraava on punainen kummajainen. Ensiksi mietin, että mikä hitto toi kone on, kun toi punainen väri jotenkin hämää. Se on Hawker Hunter, joita näitä F4-versioita hankittiin 200 kappaletta. Ja niitä käytettiin nimenomaan noiden meteorien korvaamiseen, eli Hunterilla korvattiin meteorit. Sen takia noita määräkin on aika mittava. Ja taas tuolla ylhäällä oleva kone. Tämä on F84 tämäkin, mutta G-versio kantaa nimeä Thunderjet. Näitäkin hankittiin jo pikkusen aikaisemmin, eli vuonna 1952–1957 peräti 213 kappaletta. Että pienen maalla aika juhlallinen määrä koneita. Ja toiseksi en ole ymmärtänyt tätä koneiden järjestystä, että plaraapa näitä koneita niin kuin missä kummasta päästä järjestyksessä hyvänsä, niin järjestys ei ole kauhean looginen. Tässä on nyt sitten Gloster Meteor päivähävittäjäversio. Näitä hankittiin 240 kappaletta ja lisäksi vielä F4-versiota 40 kappaletta ja sitten koulukoneversiota T7, niin 43 kappaletta ja vielä ne yöhävittäjät päälle. Aika mahtavista määristä on puhuttu. Tästä kun kääntää päätänsä taaksepäin, mistä on tullut, niin siinähän maisemaa hallitsee Sabenan Caravelle, se on versio 6N, ja se on Sabenalle 61 vuonna toimitettu, ja museoon se on päässyt jo vuonna 1974. Jos ei porukka tiedä Sabenasta mitään, niin se on tämmöinen historiallinen lentoyhtiö, jonka nimi kuulemma tulee irvileukujen mukaan lauseesta "Such a bad experience, never again", ja se joutui konkurssiin 2001, ja perimätiedon mukaan se on yhtenä neljännesvuotena tehnyt jopa voittoa olemassaolonsa aikana. Sittenhän Sassi-kulma tulee siitä lauseesta "Same as Sabena". Nämä on niitä irvileukajuttuja. Hieno kone ja hienoa, että on saatu sisälle Caravelle, vaikka tietysti noin niin kuin ilmailuharrastajan näkökulmasta vähän ikävä, kun se on tolpan nokassa ja siellä ei niin kuin mitenkään pääse käymään sisällä. Eipä tosiaan noissa maassakaan olevissa koneissaan pääse. No sitten rivi jatkona on tässä kohtaa Griffon-moottorinen Spitfiren 14 mallin valokuvaustiedusteluversio. Ja se pääsi tuotantoon vuonna 1944, siis ensilento oli 1944 ja loppuvuodesta alkoi myöskin valmistua koneyksilöitä ja kaikkiaan 430 niitä tehtiin ja niistä sitten päätyi 132 Belgian ilmavoimille, joka sekin on aika juhlallinen määrä ottaen huomioon vielä, että se on valokuvaustiedusteluversio. Hienosta koneesta toinen kuva.
Se pääsi sisäpuolisella tankkauksella niin 980 kilometrin lentomatka. Ja siitä ei nyt kaikkia aseita kuitenkaan ole poistettu. Noin kyhmyt siivissä osoittaa, että siellä on tykit. Yksi kappale hispanosuitsa tykkiä siivissä. Ihan kaikkia, mitä vastaan tulee, niin on pystynyt selvittämään itselle, että mistä on kysymys, mistä aseesta tarkasti on kysymys, mutta siinä on nyt ilmeisestikin ilma-alusten tuhoamiseen tarkoitettu moniputkinen laite. Ja sen takana on Starfighter, joka näillä NATO-maille on melkein ollut aikanaan pakollinen varuste, näyttää siltä. Eli NATO-maiden ilmailumuseosta löytyy lähes poikkeuksesta Starfighter. No, tuossa vieressä on sitten Sappare. Niitä ei Belgiaan toimitettu kuin 5 kappaletta, eikä ne päässyt operatiiviseen käyttöön. En tiedä syytä. Ilmeisesti valinta osui johonkin toiseen koneeseen ja nämä olivat vain koekäytössä. Nämä on vielä F-versio viimeinen kai, onkohan siinä G-versio vielä, joka oli varustettu 6 konekiväärillä. Hommalissa siirryttiin sitten käyttämään 20 millin tykkejä. Ja tässä on nyt tähän asti ollut enimmäksi amerikkalaisia ja brittiläisiä koneita. Nyt tulee ranskalainen kone, eli Miragen edeltäjä, tämä Ouragan. En tiedä, miten se lausutaan oikein, kun en ole ranskan kielen opintoja vielä aloittanut. Niin tämä ei ole Belgian ilmavoimien kone ollenkaan, vaan on Ranskan ilmavoimien kone. Ja ihan tuossa tätä päätyä tuossa hallissa, niin hallitsee sitten keskellä F-16A Fighting Falcon ja tosiaan A-mallia, eli hyvin varhaista versiota. Ja tämä selittyy sitten sillä tavalla, että Belgia oli yksi ensimmäisiä, jotka tätä F-16 hankki, ja myöskin ensimmäisiä, jotka ryhtyi sitä kokoamaan. Ja Belgian ilmavoimille toista 100 kappaletta 70-80-luvun taitteessa ja sitten senkin jälkeen vielä 44 konetta. Ja mikäli mä nyt ymmärsin oikein, niin Belgiassa koottiin sitten myöskin esimerkiksi Tanskan Falconet. Lähdetään eteenpäin tuonne kohti toista päätyä. Siinä on Vampire Trainer, joka on kuitenkin kuninkaallisten ilmavoimien kone. Ei ole ollut käytössä Belgiassa. Ja seuraava versio, joka mua kiinnosti kauheasti. Tosi ikävää, että siitä puuttuu tuo keula. Wikimedia Commonsista löytyy kuva, jossa se on, tuolla keulakin on paikalla. Ja se on Arsped Oxford, jota Suomessa käytettiin Malmin etsintäkoneena. Pari kappaletta oli 50-luvun alussa käytössä. Puukone soveltui sillä tavalla hyvin Malmin etsintähommiin. No, Belgialle nämä tuli sillä tavalla, että kun kuninkaalliset ilmavoimat luovutti Belgialle sen ilmatilan takaisin toisen maailmansodan jälkeen, niin myöskin lahjoitettiin koneita ja 30 Oxfordia lahjoitettiin silloin koulutuskäyttöön ja sillä tavalla nämä koneet tuli Belgian ilmavoimille. Joku irvileuka on sanonut, että se ei ole ilmailumuseo eikä mikään, jos ei siellä ole DC-3. Ja tässä nyt on sitten sen Brysselin pakollinen DC-3 tai oikeammin tämä on niin kuin monet muutkin, niin tämä on C-47B Skytrain vuodelta 1943 ja on ollut Belgian ilmavoimilla vuodesta 1947 vuoteen 1972. Ja on hyvä kuntoisen oloinen. Siinä eessä myöskin Twin Vast-moottori auki leikattuna.
näitä aukileikattuja moottoreita oli täällä museossa vähän enemmänkin. Seuraavana sitten on meillekin tuttu kone Hunting Percival Pembroke. Niitä pelkiä ilmavoimilla oli 12 suurin piirtein niihin aikoihin kuin Suomellakin. Tosin Suomen koneethan osoittautui varsin lyhytikäisiksi sitten lopultakin. Ja tuossa on vähän lähempi kuva. Kaikkiahan noita tosiaan tehtiin vähän toista 100 kappaletta noita Pembrokeja. Ja 50-luvulla kuitenkin noin lentokoneen hankintamäärät oli kaiken kaikkiaan pienehköjä, eli nyt sitten puhuta noista taistelukoneista, joita näköjään ostettiin sadoin kappale. On siinä vieressä sitten toinen meille tuttu kone, eli Dragon Rapideltahan tuo näyttää. Se on DH-89 Dominion, eli Dragon Rapiden sotilasversio. Ja tämä on, nämähän monet tänä päivänä varsinkin lentävistä Dragon Rapideista, niin on ihan sodan lopuilla valmistuneita, mutta tämä on kuitenkin vuodelta 1939 ja on jossakin välissä ollut tuon lankashiren käytössä, mutta kun vasta sitä historiaa tutkin, niin on se myöskin ollut Belgian rekisterissä ja olisi voitu aivan hyvin maalata myöskin belgialaisiin väreihin, mutta syystä tai toisessa on säilyneet tuon 40-50-luvun käyttäjän väreissä, vaikka ei olekaan belgialainen firma. Yksi nuoruuden mieleenjäävistä elokuvista oli tämä vanha versio Lennosta Feeniksiin, kyllähän sen nimi oli, jossa joku öljypurausjoukko tekee pakkolaskun Saharaan tällaisella koneella ja irrottavat sitten siitä toisen siiven moottoreineen ja toisen puolen siiven ja tekevät siitä lentokoneen ja lentävät kotiin. Ja siinä mielessä tässä on niin kuin vähän semmoinen kulttikoneen leima. Flying Boxcar. Niitä kaikkiaan 40 kappaletta hankittiin, niin eli 22 uutena ja sitten olikohan noin 18 niin F-versiota niin käytettyjä. Niin. Ei kun nekin oli uusia, mutta sitten tosiaan 60 vuonna hankittiin 6 käytettyä vielä lisäksi. Eli aika mahtavat kuljetusvoimat, Belgian ilmavoimat on itselleen hankkinut aikanaan. Tuossa on takaovi ja tuo konehan vetää 67 taistelijaa tai 35 paaripotilasta ja se on kyllä aika mahtava määrä. Tiger-motti löytyy myöskin, niitähän Belgialla oli ilmavoimien alkeiskoulukoneena sodan jälkeen reilut 30 kappaletta. Nätti Tiger-mot, nätisti entisöity tämmöiseen niin kuin karkkityyliin. Ja siitä löytyy toinen englantilainen koulukone vierestä, eli Miles Magister. Ja toinen, nyt tuohon kirjoitin, että Belgian ilmavoimilla oli yksi ja se saattaa olla syy, minkä takia tuo kone on siellä, mutta tuohan on kuninkaallisten ilmavoimien väreissä toi kone. Tuo takana oleva valkoinen Tigermotin näköinen kone ei ole Tigermot, vaan se on Stampevertongen, joita taitaa olla hollantilainen kone, jota noissa tuon alueen ilmailumuseossa niin on monin kappaleen. Ja myöskin Belgian ilmavoimat käytti Stampevertongenia alkeiskoulukoneena 47 vuodesta lähtien.
Toinen Spitfire löytyy tuolta läheltä tuota Flying Boxcaria. Siinä on Normandian maihin nousun tunnukset siivissä. Tämä on versiota LF9C, eli taitaa olla vielä Merlin moottorista versiota. Iso-Britannian väreissä. Ja vierestä löytyy sitten Hurricane 2C. Ja itseä jäi mietityttämään, että minnehän nuo siipikaseet on tuosta kadonneet, että niitä ei nyt ainakaan niin kuin tässä yksilössä on paikallaan. Siellä takana näkyykin jo toi Blenheimin näköinen kone. Sehän ei Blenheim tietenkään ole, vaan Bolingbroke. Kanadassa tehty Blenheimin lisenssiversio, joka kuitenkin jossain määrin poikkeaa tuosta pitkänokkaisesta Blenheimistä. Ja mä en nyt muista lonkalta, että käyttikö kuninkaalliset ilmavoimat tuota Bolingbrokea johonkin, mutta tämä nyt on ainakin maalattu esittämään jotakin kuninkaallisten ilmavoimien Blenheimiä. Ja toinen sen ajan pommikone löytyy myöskin, Fire Battle 1. Ja näitä oli tosiaan, näitä oli kuninkaallisilla ilmavoimilla, mutta on niitä myöskin ollut Belgian ilmavoimilla. Tällainen yksimoottorinen, samalla moottorityypillä suurin piirtein varustettu kuin sen aikaiset Spitfiret ja Hurricanet. Ei ollut kovin menestyksikäs, pieni pommikuorma ja suhteellisen hidas. Moskiiton näkeminen elähdyttää aina. Tässä nyt on vähän erikoinen tämmöinen yöhävittäjäversio. Keulassa on kuitenkin pleksikuomu ja sieltähän tuo tutka näkyykin. En nyt tullut ottaneeksi selville, että kuinka paljon näitä hankittiin Belgialle, mutta nämä korvattiin sitten aikanaan Meteorin yöhävittäjäversiolla, eli nämä eivät kauhean pitkäikäisiä sitten ilmeisestikään ole olleet Belgian ilmavoimissa. Ja sitten siinä on Douglas A26B Invader, joka on Yhdysvaltain ilmavoimien väreissä, ja tästä löytyy muistaakseni toinenkin kuva, jossa on keulan katuuskottavat 8 konekiväärin paketti. Siinä on kyllä tulivoimaa, vaikkei sinne tykkejä olekaan, niin pienessä paketissa. Näitä nyt ei tiettävästi Belgialla ollut, vaan nämä liittyy enemmänkin tähän Normandian maihin nousuun ja niihin taisteluihin, joilla Belgia sitten vapautettiin. Siinä Invaderin vieressä on de Havilland Canada Otter, eli Twin Otterin yksimoottorinen versio. Tämä on vuodelta 1952. Ja sitten se on käynyt Etelä-Napamantereella, ollut siellä 59-61, vaurioitui siellä ja tuotiin sitten palasina kotiin. Ja oli aika monta vuotta palasina ennen kuin sitten kunnostettiin ja koottiin näyttelyä. Tuossa Otterin alapuolella sitten on samoilta reissuilta kotoisin tämmöinen lumikissa, joka nyt kuvatkoon sitä, että täällä lentokoneiden joukossa sitten on kaikenlaista muutakin kalustoa, ilmatorjuntatykkejä, tykkejä, panssarivaunuja, maa-ajoneuvoja. Ja se ehkä nyt sitten on lopputulos siitä, koska kysymys ei ole puhtaasta ilmailumuseosta, vaan sotamuseosta. Ja tuonkin nyt tuohon tallensin pahan näköinen neliputkinen M2-konekivääreistä koottu vempele
Ja sitten tuossa kafeen vieressä niin löytyi tuttu Fuka. Ja tuota, Belgia oli Suomen jälkeen toinen ulkomainen asiakas, joka hankki Fugia. Ja itse asiassa se käytti niitä viimeisenä, eli vuoteen 2007 saakka oli vielä muutama Fuka käytössä, vaikka ne enimmäkseen siinä vaiheessa oli jo korvattu. Ja sitten tässä on Markus Borgström, ja on sinne jonkun koneen ohjaamokin sattu nyt osumaan kameran eteen. Tämäkin on siinä Sky Cafeessa, niin tämmöinen. Toi nyt missään tapauksessa ei ole Junkers Ju 52, vaan se on tuossa yläpuolella. Ja tuota, enpä nyt osannut päätellä, mikä tämä kone on. Ja joku voi varmaan kertoa mulle, että minkä koneen ohjaamo tuossa on, jossa voi kylmiä tyyppejä ottaa. Ja itse sen tuota kahvila yläpuolella niin on tosiaan Junkers, kolmimoottorinen Junkers 52. Se on vuosimallia 37. Ja lentänyt vuoteen 72 saakka. Se on, mä googletin tuota konetta ja siitä löytyi Afrikasta onnettomuusraporttejakin ja se on aika pahaan kuntoon mennyt jossain lento-onnettomuudessa. Ilmeisesti juuri tuolloin 72. Se on sitten poistettu käytössä ja joku porukka se on sitten pannut uudelleen kasaan niin, että se on saatu tänne näytteille. Moottoreita siellä on kokonainen tällainen nurkkaus. Ne on vähän siirtyneet vuosien 17 ja 19 välillä ja mä nyt itse asiassa olen ihan varma, että kumman vuoden kuva tämä oli. Kaikin kaikkiaan siellä tällä alakerrassakin on näitä toisen maailmansodan ja aikaisia ja sitten toisen maailmansodan jälkeisen ajan suihku- ja mäntämoottoreita aika paljon. Tässä muistaakseni seuraavassakin kuvassa on näitä ympäri tätä hallia bongattuja. Tuossa vasemmalla ylhäällä taitaa olla Junkers 88 voimapaketti. Ja sitten tuossa vasemmalla alhaalla on hispanosuitsa. Siinä on hispanotykkikin paikallaan. Ja sitten tuossa on iso Cyclone. Olisiko se ollut 3350 tuossa tuota oikealla yläkulmassa. Ja sitten Rolls-Royce. Onko tuo nyt Merlin vai Griffon tuossa tuota oikeassa alakulmassa. Tosiaan näitä moottoreita niin on siellä tuota ympäriinsä. Ei nyt sattumanvaraisesti laitettua, vaan kyllä ne aina liittyy siinä lähellä olevaan konetyyppiin jotenkin, mutta aina niissä ei ole kauhean hyviä tauluja kertomassa, että mistä moottorista on kysymys. Sitten näitä halki leikattuja moottoreita löytyy. Tuossa on joku DB, eli tuota Mercedes-Benzin moottori tuossa vasemmalla. Ja sitten tämä tuota oikeanpuolimmainen kuva niin on Junkers 205 vastaiskumoottorista, jossa siis on 12 mäntää, mutta on vain 6 sylinteriä. Näitä halki leikattuja moottoreita oli tosiaan siellä sun täällä ympäri tuota museota. Viinvaspi tuossa vasemmalla ylhäällä ja tuota, toi taitaa olla, olisikohan toi Pegasus toi vasemmalla alhaalla. Se oli toisessa kuvassa niin ton tuota Sikorski-helikopterin vieressä. Ei se voi silloin Pegasus olla. Täytyy olla joku amerikkalainen moottori. Jepulis. Nyt ollaan alakerta kahlattu ja voidaan siirtyä yläkertaan. Sinne yläkertaan meni mun tietääkseni ainakin 4 portaalta, eli tosiaan tämä reitin voi suunnitella tai tehdä monella eri tapaa. Minä kun nousin portaat ylös, niin siinä vastaan tuli ilmalaivan gondoli. Belgialla ei tiettävästi ole ilmalaivoja ollut, mutta tuota, tämä onkin saksalainen Zeppelin L30. Hienoa kevytmetallivalmista tämä gondolikin.
ja piti jokin tutkia, että mikä tämän ilmalaivan historia on. Ja se oli Saksan menestyksekkäin ilmalaiva, sekin 31 tiedustelureissua ja 10 pommituslentoa ja selvisi sodasta. Lahjoitettiin Belgialle. Se lahjoitus tapahtui Seerappenissa, joka on lähellä nykyistä Kaliningradia, eli siellä Itä-Preussissa. Ja Belgialla ei kuitenkaan ollut infrastruktuuria tuollaista ilmalaivaa varten. Ei ollut hallia, missä säilyttää sitä, eikä ollut muutakaan se operoimiseen tarvittavia juttuja. Ja niin se sitten romutettiin, mutta osia säästettiin sotamuseoon. Ja tässähän niitä osia on sitten nähtävillä. Tuosta kun lähtee kiertämään tuonne oikealle päin, niin vastaan tulee tämmöinen leijan näköinen vempele, on Voisinde Katers nelonen, replika kuitenkin, mutta sillä mielessä merkittävä belgialaisittain, että se on Belgian ensimmäisen lentäjän Pierre de Katersin lentokone. Ja hänestä tuli myöskin sitten ensimmäinen belgialainen lentokoneen rakentaja. Hän sai lentolupakirjan muistaakseni vuonna 1909, mutta tosiaan lensi jo ensimmäiset lentonsa vuoden 1908 puolella. Sitten kun mennään eteenpäin, niin tulee toinen aika erikoinen vempele. Tätä me Lassi Karivalon kanssa muistaakseni äimisteltiin pidemmänkin aikaa. Koneessa on yksityiskohtia vaikka muille jakaa. Tämä on itse asiassa aito ja alkuperäinen kone, ei replika, vuodelta 1911 ja on siis varhaisin säilynyt belgialainen lentokone. Ja tuosta löytyy toinenkin kuva moisesta ilmestyksestä. Eiköhän tuolle vähän jouduttu tekemään ainakin 100 vuoden määräaikaishuollossa niin vähän kangaspintojen uusimista tai jotain muuta, mutta alkuperäinen tosiaan. Tuolla nurkalla on sitten paljon tällaisia ensimmäisen maailmansodan ajan moottoreita. En edes viitsinyt ruveta ottaa selville, mitä kaikkea nuo on. Tuossa on pari pyörivää tähtimoottoria. Gnomerone todennäköisesti on toinen. Siellä on yksi sylinteri tuolla, eikö siis yksi venttiilistä, täällä on siis monosuupape. Ja sitten on noita V-moottoreita ja onpa siellä yksi rivi kuutonenkin. Mutta näitä sitten on aika vaikuttava kokoelma siellä. Niistä tosin puuttu aika monesta se tieto siitä, että mikä moottori on. Se saattoi olla niin, että siellä oli olemassa joku erillinen tämmöinen vihkonen, johon nämä oli kirjattu. Sitten kun aletaan kääntyä taas pitkää sivua kohden tuossa hallissa, jollain täällä parvella yläkerrassa, sieltä tulee vastaan Newport 23. Näitä oli tosiaan niin sekä tämän edeltäjää 17 että 23, niin niitä oli molempia Belgian ilmavoimien käytössä niin ensimmäisessä maailmansodassa ja sen jälkeen. Kaikkiahan noita tuotakin härveliä tehtiin 3600 kappaletta, siis noita kahta tyyppiä yhteenlaskien. Ja seuraavana siinä on sitten Hanriot HD1, sillä se oli tarkoitus niin korvata tuo Newport 17, mutta Ranskan ilmavoimat ei hyväksynyt sitä, vaan otti Spad 7, niin tämä Hanriot sitten kuitenkin kelpasi Belgialle ja Italialle, ja sen takia niiden ilmavoimilla on tämä konetyyppi ollut käytössä, pyörivällä tähtimoottorilla varustettu. No ja seuraavana sitten tuli tämmöinen entisöintiprojektilta näyttävä juttu, eli siinä on ensinnä LVG C6 palasia kankaita riisuttu pois siivistä. Kolme kaikkia on säästynyt konetyyppiä ja niistä yksi on tässä edessänne.
ja vielä vähän tässä kuvassakin. Ja jos mennään tästä vielä yhden kuvan verran eteenpäin, niin sitten nähdään tuo runko toisestakin kulmasta, mutta nämä siivet sitten ilmeisesti eivät olekaan tuon koneen, vaan tuota Halberstadt CV:n siivet on tuon kyltin mukaan kyseessä. En tiedä, miten tuo entisöintiprojekti on tuosta edennyt. Oli jossakin kuvassa näkevinä, että toi koneen runko vilahtelisi jossakin tuolla alakerrassakin. Et mä en ole ihan varma, että onko tämä vuoden 17 vai 19 kuva. Sopfit Camelhan, tämä on legendaarinen Taska Jokusen Ressun tarinoissa vilahteleva kone. Ressu taisi niin itse taisi lentää kamelia ja sitten siellä oli punainen paroni, joka lensi kolmitasolla. Ja tämä oli viimeinen hävittäjäkone, joka oikeastaan varustettiin enää tuolla pyörivällä tähtimoottorilla. Ja toi tähtimoottorihan oli sama klerketti, mikä löytyy Suomen ilmailumuseon. Mennään ykköshalliin, niin melkein oven vieressä niin on tämä Kauron C60 koulukone, niin sama moottori, 130 heppanen klerketti. Näitä oli Belgiassa useammallakin ilmavoimien laivueella käytössä ja kokonaistuotantohulppeat 5500 kappaletta. Pikkusen pölyisen oloinen kone. Sen vieressä sitten toinen legendaarinen kone, eli Spad 13. Siinä on V8-moottori, hispanosuitsa, ja joihinkin malleihin ihan onnistuttiin asentamaan se potkuriakselin läpi ampuva kertalaukaustykki, 37 millinen, jolla sitten tämä ranskalainen hävittäjä, se, jonka nimeä en muista, enkä varsinkaan osaa ääntää, niin pudotteli alas viholliskoneita. Näitä on 8500 tehty, mutta 6 vain on säilynyt ja tässä yksi niistä. Toinen tuota taisi olla siinä Pariisin ilmailumuseon esittelyssä tai Kalvosetissä, niin taisi olla toisesta säilyneestä kuva. En siis katso, että onko tuossa Avro 504 koulukoneen, mutta ei, tämä on Sopwith 1,5 strutteri. Ja englantilaisittain siinä mielessä merkittävä, että se oli yksi ensimmäisiä sotakoneita, jotka oli vetomoottorilla varustettu, eikä työntömoottorilla, niin kuin tuon ensimmäisen maailmansodan alkupään koneet oli varustettu. Ensin lento joulukuussa 15. Ja näitäkin tehtiin 6000 kappaletta. Ja kyllähän ne tätäkin vähän se hävittäjäksi ovat väittäneet, vaikka tuota tämän päivän silmin näyttää enemmänkin tiedustelukoneelta tai koulukoneelta. Siinä kanssa toinen kone, Kauron G3, jota Suomessa kutsutaan Tutankhamoniksi. Ja alun perin tämäkin on tarkoitettu hävittäjäksi. Tämä on vuodelta 13, siis konetyypin prototyyppi on vuodelta 13. Ja näitä tehtiin monessa maassa. Ja 3000 kappaletta ja meilläkin tosiaan Hallinportissa on tällainen vempele. Tosin tämä on myöhäisempää mallia, tässä on siivekkeet, siinä Hallinportin koneessa ei taida siivekkeitä olla. Eli sitä ohjailtiin taivuttamalla tuota siipeä ja kun suomalaiset teki siive vähän jäykimmästä materiaalista, niin. Siinä on saanut vähän olla papua ranteessa, kun siipiä on taivutellut. Kaunis kone kumminkin, hyvin entisöity. Sitten legendaarinen Bristol F2. Se on alun perin tarkoitettu hävittäjäksi, kaksipaikkaiseksi hävittäjäksi, eli aseet on olleet ainoastaan tuolla takatoosan kaverilla.
Ja hyvä konstruktio, se pysyi tuotannossa 20-luvulle saakka ja tehtiin yli 5000 kappaletta. Eli tuo käyttötarkoitus muuttui sitten matkan varrella jonkin verran. Nämä kaksi paikkaiset hävittäjät jäi enemmän tai vähemmän kuriositeeteiksi. Sitten siitä eteenpäin vähän erikoisella keulalla oleva kone. Tämä on RAF RE8 tiedustelupommittaja. Niitä tehtiin yli 4000 kappaletta ja vain kaksi alkuperäistä jäljellä. Ja tässä toinen. Ja tuo erikoinen ulkonäkö johtuu siitä, että siellä on keulalla Hispano Suitsa V8 moottori. Ja nokkapellit on samantyyppiset kuin tuossa hetki sitten nähdyssä Spadissa. Ja itse asiassa meidän ilmavoimamuseon Kourou-Lesseuxssä niin on vähän samanlainen keularatkaisu. Tämäkin on ollut Belgian ilmavoimien käytössä niin kuin tuo edellinenkin kone. Sitten käännytään tuonne rakennuksen päätyyn ja sitten siirrytään jo selkeästi ensimmäisen maailmansodan ja toisen maailmansodan väliseen aikaan. Siinä on Morales Saunier 230, joka oli tosi yleinen alkeiskoulukone tuohon aikaan. Ensilento jo 29 ja yli 1000 kappaletta niin tehtiin. Ja siitä sitten kehitettiin tuo 315 versio, joka vähän pilkistelee tuolta takaa. Se lensi muistaakseni ensilentonsa vuonna 1932. No, mikäs oli sitten toinen, joka määrittelee, että onko kyseessä kunnon ilmailumuseo, ja sehän on se, että onko sillä taivaankirppua. Ja niin kuin Suomen ilmailumuseosta ja ilmavoimamuseosta molemmista löytyy taivaankirppu, niin löytyy sitten Brysselin sotamuseostakin aika värikkääksi maalattuna. Aika mielenkiintoinen vielä tuosta taivaankirpusta, että kuinka lyhyt se aika oli, kun niitä käytettiin ja kuinka niin kuin tavallaan merkittävä asema ne sitten on saaneet ilmailumuseossa kuitenkin. Pienikokoisena koneena toki kiva säilyttää ja pistää näytteille. Tämä seuraava lintu, vaaleansininen, niin on harvinainen. Eli tämä Gulfour, niin niitä tehtiin alun perin vain 28 kappaletta ja niistä on vielä kaikille lisäksi 4 konvertoitu Gul6-malliin. Näitä on kuitenkin yllättävää kyllä yhdet molempia versioita lentokuntoisina Australiassa ja muutama on vielä museossa. Eli 30-luvun yleisilmailukone nelipaikkainen. Ja tuossa takana näkyy suomalaisittainkin kohtuu tuttu Morane Saurinen 892 Rally Commodore. Vähän huonosti, mutta ihan joka konetta ei voi käydä läpi. Tässä on 100 kuvaa tässä kalvosetissä tai 100 kalvoa. Siihen seuraavana sitten on hakaristeja, ne on kuluneet aika pois, mutta palkkiristillä varustettu kuvasti Messerschmitt 108 näköinen kone, mutta kuitenkin tämä on ranskalainen Nord Pingvin. Ja sodan jälkeistä tuotantoa, koska näitä ei vielä Ranskassa tehty sodan aikana. Näitä Fieseler Storcheja, mikä tässä seuraavana on, niin niitähän kanssa tehtiin Ranskassa. Olikohan se Moranen Saulnier Cricket nimisenä. Mutta tämä on kuitenkin alkuperäinen saksalainen ja myöskin Saksan sodan aikaisissa itärintaman väreissä. Ja seuraavana sitten koulukoneita taas, eli alkeiskoulukone Bücker Westman. Ja tämähän suunnitteli ruotsalainen Anders Andersson. Ensilento oli muistaakseni vuonna 1943 ja Andersson sitten pakkasi tavaransa, kun näki, että mihinkä suuntaan on Saksan menossa ja tuli
takaisin Ruotsiin ja sitten suunnitteli Westmanin aerodynamiikalla, mutta metallirakenteisena niin koneen, joka sai nimen Saab 91 Safir. Ja yhdennäköisyys ei sitten ole sattumaa, vaan sama suunnittelija ja sama aerodynamiikka. Belgian ilmavoimat käytti Percival Proctoria radiokoulutuksen ja yhteiskoneena. Näitäkin tehtiin 1000 kappaletta ja rapiat. Ja muistaakseni tätä konetta piti käyttää taistelu Englannissa elokuvan teossa niin kuin korvaamaan Stukaa, joita ei siihen aikaan ollut lentävinä eikä tai ollut tänä päivänäkään ainutta. Niihin tehtiin jotain muotopelleillä muutoksia, mutta sitten lopulta niitä ei käytetty kai ollenkaan. Sitten seuraava kone, joka konetyyppinä on aika merkittävä suomalaisittain, näitä oli peräti 18 kappaletta niin sodan jälkeen, niin meillä siviilirekisterissä ensimmäinen tuli jo ennen sotaa. Eli Feosaard 24 oli alun perin tosiaan tämmöinen yleisilmailu, turistikone, mutta tämä on samoin kuin nämä yhtä lukuun ottamatta nämä kaikki sodan jälkeen Suomeen tulleet, niin ovat tämmöisiä sotilasversioita, joita käytettiin yhteyskoneena ja niitä sitten tuotiin Iso-Britanniasta ylijäämävarastosta niin Suomeenkin. Tämä on tosiaan no jossakin vaiheessa tutkin tätä asiaa, koska tämä oli tarkoitus ottaa mukaan tuohon ohjaamot kirjan kakkososaan, eli tähän liikennelentokoneosuuteen. Niin tutkin, että tämä Brysseli taitaa olla lähin paikka Suomesta, missä tämän koneen löytää museosta. Valitettavasti tuonne sisälle ei päässyt valokuvaamaan. Sitten vähän Skandinaavista ilmailuhistoriaa. Tämä on KZ-3, tarkoitettu alun perin ambulanssikoneeksi, mutta sitten taisi käydä niin, että tässä tuli vain yleisilmailukone ja kaksimoottorisesta versiosta tuli se ambulanssikone. Näitä kuitenkin tehtiin Tanskassa Köpiksen lähellä 64 kappaletta. Ja tuota myöhempää 7-versiota tuotiin sitten Suomeenkin ja se tunnettiin Suomessa nimellä Leivo. Eli mun päässäni, aina kun mä näen kirjaimet coachet, niin mulla tulee niin kuin, mieleen sana Leivo jostain syystä. Mä en ole ihan varma, että koskiko tämä suomalainen nimi vain yhtä 7-versiota vai ylipäätänsä kaikkia näitä SAI:n konstruktioita. Rajavartiolaitoksen ja ilmavoimien tapaan myöskin Belgian armeija ja poliisivoimat käytti aloetteja, joka on muistaakseni ensimmäinen suihkuturbiinilla tai potkuriturbiinilla varustettu, sanotaanko kaasuturbiinilla varustettu helikopteri. Hyvin entisöity yksilö tämä Belgiassa oleva yksilö, hyvin tulee mieleen toi Rajan ilmakillan entisöimä kopteri tuolla Turussa. Suomen ilmavoimilla oli yhteiskoneena vähän aikaa käytössä tämä Britten Norman Islander ja se ansaitsi siinä lyhyenä aikana lempinimin Tönkköjalka johtuen tuosta laskutelinekonstruktiosta. Ja samaan tapaan kuin tuo alue, että niin Belgian armeija ja poliisivoimien käytössä. Ensilentoja vuonna 1966 ja tuotantorapiat toista 1000 kappaletta ja se on Wikipedian mukaan yhä edelleen tuotannossa tämä konetyyppi. Aika hyvä saavutus 54-vuotiaalta, niin kuin siitä tulee 54-vuotiaalta konekonstruktiolta. Tähän Dornier 27, mä törväsin jo siihen Islannin ilmailumuseon yhteydessä, siellä oli 28, eli tästä tehty kaksimoottorinen versio, jossa moottorit on pultattu tuohon ohjaamon kylkeen kiinni. Sen 28 tapaan ne
niin hyvin Islannin olosuhteisiin, niin tämäkin soveltuisi, eli Stolkone, todella lyhyen lentolähtö- ja laskumatkan kone, ja näitä on ollut Belgian armeijalla käytössä 12 kappaletta. Yllättävän vähän näitä ilmailumuseossa näkee, eli eikö vielä lentotoiminnassa koneet. Tuotanto on kuitenkin ollut rapiat 500 kappaletta. Ja kun mennään eteenpäin, niin siitä löytyy sitten Agusta 109. Ja tässä kysymyksessä tuo BA-versio, joka on erityisesti Belgian armeijalle suunniteltu. Ja niitä tehtiin 46 kappaletta. Oliko se niin, että tämä oli koalalle jotain sukua? Nyt ulkonäöllisesti tulee mieleen, mutta enpä nyt väitä mitään, kun en ole helikopterimiehiä. Siitä hallin perällä siinä on ensinnä Austeri, jota lentääkin Suomessa muutama kappale. Ja sitten siinä on kaksi tipsitraineria takana, toinen vuotta 1947 ja toinen 1939. Niitä tipsitrainereita tehtiin 42 kappaletta, eli tuossa on aika hyvä otos noista siviili-alkeiskoulukoneista. Tuosta kohtaa, kun pistää päänsä kaiteen yli ja kurkkaa toiseen päähän, ne näyttää ton näköiseltä. Toi katosta roikkuva oranssivärinen kone niin on näitä Stampe-Vertongeja, joita on tosiaan tonkin museon kirjoilla puolen tusinaa. Ja sitten kun katsoo vähän toiseen suuntaan, niin siellähän tulee vastaan tämä Caravelle ja Phantom hävittäjä, tai se oli se valokuvaustiedustelukone, ja sitten tuolla tuo moottorinurkkaus näkyy. Ja tämän näköinen tämä paikka. Tästä vielä kun kurkataan tuonne entisöintiosastolle, mä luulen, että niillä on useampikin entisöintipaikka, mutta se minkä pääsee näkemään, niin on täältä piippuhyllyltä, kun katsoo alaspäin, niin tässä on kuva syksyltä 2017, ja siinä valkoista konetta mä en ehtinyt selvittää. Se on muistaakseni Flypastissa tai Aeroplane Monthlyssa uutisena esitelty toi, mikä toi on. Mutta toi oranssivärinen kone on jälleen näitä Stampe-Vertongeja. Ja sitten jos mennään reilut puolitoista vuotta myöhemmin, niin samaan kohtaan, niin huomataan, että onhan siellä nyt jotain edistystä saatu puolessa toista vuodessa aikaan tälläkin kulmalla, eli toi valkoinen kone on saanut nokkapeltejä ja moottorinkin tai on tainnut saada keulalleensa. Mutta jotenkin jäi semmoinen kuva aika verkkaasti etenevistä projekteista täällä Brysselissä. Sä mä ajattelin ottaa yhden jutun vielä tässä puheeksi, mikä varmaan kaikille meille, jotka tuolla museossa kävi, niin tuli vastaan. Eli ei noita koneita niin kuin vuosikausia ole siivottu. Tuonkin riippuliitimen tai mikä tuon ultrakevyen laitteen, niin yläpinta oli tosi roskainen. Siis ne oli senttiluokkaa noi roskat, jota tuossa päällä oli ja paksussa pölyssä. Ja tosiaan näitä tyhjiä renkaita ja vesipönttöjä vuotokohtiin, niin löytyi sieltä sun täältä ympäri museota. Osahan noista koneista oli nostettu sillä tavalla, että ne oli tuosta pyöräakselista kiinni, jotenka ei paljastunut, että kuinka tyhjiä nuo renkaat on, mutta kaikille näitä tällaisia rakennelmia sitten ei ollut riittänyt. Ja jotenkin vähän ruman näköinen lopputulos. Ei tälle hyvää vaikutusta, sanoisi joku ehkä. Siinä oli toi ilmailuosasto ja vilkaistaanpa vähän muuallekin museoon. Siellähän kokonaisia siipejä on kaiken maailman tykeille.
tykeille ja granaatinheittimille ja sun muille vehkeille, missä kansakunnat on yrittänyt toisiaan listiä. Tuohon nostin oikeanpuolemmaiseen kuvaan tuon ranskalaisten 75 mm tyki, jota käytettiin alussa tämmöisenä alkeellisena ilmatorjuntatykkinä nostamalla tuolla tavalla kärryn päälle ja panemalla se vielä pyörimään tuollaisen vaakasuoran kärryn akselin päälle. Ja näitähän sitten tehtiin tuota vähän fiksumpiakin versioita, ja itse asiassa tuota tykkiä myytiin toisen maailmansodan aikana Saksan sotasaalisvarastosta suomalaisillekin, eli meilläkin toi konstruktio vähän fiksumpana tosiaan niin on ollut tuota ihan sotimiskäytössä. No, siellä on panssarivaunuja siellä sun täällä, on sisällä ja on ulkona. Tuossa pari inserttikuvaa. Toinen ulkona olevasta panssarivaunusta, jonka tyyppiä en muista, ja toinen oli tämmöinen Lloyd-vaunu, joka oli siellä jonkun lentokoneen siiven alla. Mutta tuossa varsinaisessa kuvassa on meille tuttu Renaultti koirasversio, eli 37 mm tykillä varustettuna. Näitä oli useampiakin kappaleita, mun mielestä siellä lentokonehallissakin oli yksi tämmöinen Renaultti. Maailman ensimmäinen niin kuin nykyaikaisena pidetty panssarivaunu. Se nykyaikaisuus tuli ilmeisesti siitä, että tuo miehistötila ja moottoritila erotettiin toisistaan, eli moottori ei ollutkaan tuon miehistötilan keskellä kärryä aiheuttamassa, vaan omassa sopessaan. Sitten siellä on erittäin vaikuttava käsiaseiden kokoelma. Niitä oli siis, voisi sanoa, melkein silmään kantamattomiin. Oli pyssyä ja pistintä ja miekkaa ja puukkoa. Ja kun tuolla Belgialla on kuitenkin tuota Afrikka menneisyyttä Kongon kautta, niin sitten siellä on tuota kaikkia Afrikkaankin liittyvää rekvisiittaa tosi paljon. Ja samoin siellä on pukuja, ja sitten sieltä löytyy ensimmäisen maailmansodan hallista, niin löytyy sitten Marsalkka Mannerheiminkin paraatiunivormuja ja myöskin hevosen satulaan liittyviä juttuja, ja kypäräkin tuossa näyttää olevan. En enää muista, miten tämä on tuonne Belgiaan päätynyt, mutta siellä se kuitenkin on vitriinissä hyvin valaistuna. Se ensimmäisen maailmansodan siipi on aika pimeä muuten, mutta näitä tiettyjä kohteita siellä oli valaistu. Nyt olemme kahlanneet 100 kalvoa. Tämä on kalvo numero 100, ja tuota, tämmöisen koosteen minä tein noista kahdesta reissusta tuonne. Siellä on ihan hillittömästi erilaisia kohteita tuolla Brysselin sotamuseossa. Siellä olisi varmaan niin kuin moniksi päiviksi niin katsottavaa ja ihmeteltävää, että jos tästä jonain päivänä vapautuu ja meidät rokotetaan ja koronavirus saadaan nujarrettua ja niin poispäin, niin ihan ehdoton kohde, jos on Brysselin päin muuten asiaa, ja miksei ihan erikseenkin. Kiitoksia, ja nyt voidaan ottaa kysymyksiä.